Tervetuloa Heikin ja Pasin peliliite. Tervetuloa. Tänään vuorossa me on pelien järjestelmät ja se, miten pelit näyttäytyy pelaajalle. Eli puhutaan vähän siitä, että mitä kaikkea siinä niin kuin peliruudulla tapahtuu semmoista ja mikä on niin kuin oikeastaan pelaajan kannalta sitä niin kuin informatiivista tavaraa. Niin ja mitä asioita löytyy tosi monista peleistä, lähes kaikista. Kyllä. Ja yksi on se, mistä viime videossakin jo vähän sivuttiin, niin on nämä tutoriaalit. Mikä on tutoriaali? No tutoriaali on siis semmoinen pelin alussa oleva opetusosio. Se opetetaan, miten sitä peliä pelataan. Ja sellaisia on olemassa usein sen takia, että peliä saattaa pelata tosi monta eri tasoista pelaajaa. Mm. Niin se on yleensä sitten kuitattu niin, että siihen peliin on lisätty jonkunnäköinen helppo osio, missä kerrotaan sen pelin toimintamekaniikat ja periaatteet ja kaikki tällaiset, että miten tätä peliä pelataan. Ja usein ne tutoriaalit voi myös ohittaa. Että jos susta tuntuu, että sä oot pelannut tosi paljon ja sä jo osaat ohjata, osaat pelata, niin ei niitä ole usein välttämättä pakko käydä läpi. Mutta sitten taas mä huomaan, että vaikka mäkin olen pelannut kymmeniä vuosia digitaalisia pelejä, niin mä silti pelaan ne tutoriaalit. Mulla ihan on sama juttu. Ihan vaan sen takia, että jos siellä on joku juttu, mikä ei olekaan niin kuin on normaalisti tottunut, niin sitten sen hoksaa heti siinä tutoriaalissa. Ja usein niissä on kyllä aina, ehkä taustoitetaan vähän tarinaa ja kerrotaan. Niin ja välillä käy jopa sillä tavalla, että pelintekijät on keksinyt uuden jutun. Niin. Että kyllä. Jos ei sitä tutoriaalia pelaa, niin se jää. Saattaa joku tärkeä ohjaus tai siihen peliin liittyvä juttu jäädä kokonaan huomaamaan. Kyllä. Ja sitten tutoriaaleissa selitetään myös HUDI, eli Heads Up Display on sen englanninkielinen nimi. Mm-hmm. Suomeksi se tarkoittaa... Mitä ihmettä se tarkoittaa? Pää ylös näyttö. Niin, se tarkoittaa sen pelin käyttöliittymää. Aa. Eli sitä, että mitä kaikkea asioita se peli heittää sulle sinne ruutuun. Minkälaisia numerisia arvoja? Kerrotaanko siellä sun terveydestä, kerrotaanko siellä sun taikavoimasta tai jäljellä olevista panoksista ja jäljellä olevista panoksista lippaassa ja ehkä jostakin sun sijainnista siellä pelimaailmassa joku semmoinen kartta-asia, mistä itse asiassa sä voisit kertoa siitä lisää. Joo, semmoinen käsitys kuin minimap on usein, mikä näkyy siinä HUDissa. Joo. Ja minimap on tämmöinen vähän niin kuin... Voisi oikeastaan ajatella, että se on niin kuin auton navigaattorin tämmöinen pieni kartta, mikä näyttää sulle, että usein näyttää sen reitin tai ainakin suunnan, mihin sun pitäisi mennä. Ja sitten yleensä pelaaja näkyy jonkunnäköisenä pisteenä tai nuolena siinä. Ja sitten siinä näkyy se sun lähiympäristö. Ja sitten taas isompi kartta on yleensä saatavilla sitten myös muuta kautta, mutta se ei välttämättä se karttaa kuitenkaan ainoa juttu, mikä niin kuin opastaa pelaajaa, vaan monet pelit hyvin hienovaraisesti vihjailee esimerkiksi pelaajille vaikka tiettyjen värien mukaan. Käytetään tiettyä väriä esimerkiksi jossain pelimaailman elementissä, vaikka seinissä tai tavaroissa. Ja se taas kertoo sitten, niin kuin, tai ne näyttää poikkeavilta ehkä siellä pelimaailmassa, ja se kertoo sitten ehkä siitä oikeasta suunnasta tai siitä, että minne pitäisi suunnata seuraavaksi. Toki, ja tietenkin jotakin tarinallisia houkutteita voidaan laittaa. Aivan. Että niin kuin siellä just niin kuin tietyn talon ovella voi olla, että siellä on joku henkilö, joka viittilöisellä tulee tänne. Ja... Tai jos ollaan vaikka yöllä pimeässä metsässä, niin jos sä näet siellä valon jossain kaukaisuudessa, niin sitten... Todennäköisesti menet valoon kohti. Niin, kyllä. Ja tässä itse asiassa tullaankin siihen, että puhutaan monesti putkitarinallisista peleistä ja lomaan ja avoimen maailman peleistä. Ja putkissa yleensä tarina liikkuu vähän enemmän niin kuin elokuvissa. Se peli on tarkoitettu koettavaksi tietyssä järjestyksessä ne kaikki osiot. Ja silloin sinne pystytään laittamaan tarinallisia suvantokohtia. Ja sinne voidaan laittaa erilaisia tällaisia vähän elokuvamaisempaa kerrontaa. Mikä sitten taas toisaalta... tekee sen, että silloin se suunnistaminen ei ole vaikeaa tuon tyyppisissä peleissä, mutta sitten se pelikokemus saattaa jäädä sellaiseksi. Että se on enemmän semmoinen vuoristoratamainen. Mennään läpi tämä tarina ja se on sitten siinä. Kyllä. Sitten on taas nämä avoimet vapaan maailman pelit. Esimerkiksi GTA. Esimerkiksi, tai joo. Minecrafti. Tai Skyrim. Tai tollaiset niinku... Monet roolipelit on nykyään hyvin avoimia. Joo, niin niissä,
Niissä taas sitten on monesti mahdollista tehdä niin kuin kaikkia erilaisia asioita yhtä aikaa ja päättää, että nyt päätänkin tehdä tätä, enkä suinkaan seurata sitä pääjuontoa ja niin edespäin. Joo. Ja se suunnistaminen myös tämmöisissä peleissä on hyvin erilaista kuin tuommoisissa niin kuin enemmän putkimaisissa peleissä. Niin. Että se välttämättä se pelin idea saattaa ollakin jopa se, että sun ei tarvi mennä mitään tiettyä tehtävää kohde, vaan oletetaankin, että pelaaja itse löytää tavallaan sitä tarinaakin edistäviä juttuja ihan täysin itse. Niin, sitten puhutaan valikoiden avaamista, eli sitä, että mitä muuta sieltä valikosta löytyy kuin se sun mainitsema kartta. Mitä sä oot yleensä löytänyt siellä? No valikot on ylipäänsäkin, niin kuin, musta tuntuu, että valikot on sellainen asia, mistä niin kuin tunnistaa, että onko joku pelannut kauan. No jos otettaisiin mikä tahansa peli ja sut tiputettaisiin keskelle sitä peliä, niin mitä sä tekisit? No niin, joo, kyllä. Avaisit valikot. Avaisin valikot varmaan niin. Jo ensin. Kyllä. Ja siis se, että sieltä valikosta löytyy toki se kartta. Siltä löytyy myös se tieto siitä, pitääkö sun avata sitä karttaa jotenkin. Sitten sieltä löytyy tehtävälistoja, sieltä löytyy varustelistoja, sieltä löytyy niitä kaikkea niinku sellaista tavallaan metatason tietoa sitä pelistä. Että mitä sulla on repussa, mitä sun pitäisi tehdä seuraavaksi. Mitä sä oot ehkä jättänyt tekemättä tai tehnyt aikaisemmin. Ja kaikki tällaista sieltä, ne löytyy sieltä valikosta. Ja yksi tosi tärkeä, mikä sieltä löytyy kanssa, on yleensä noi ohjainkomennot. Jos totta. Ei sitä tutoriaali ole vaikka päässyt pelaamaan. Niin nimenomaan. Jos tiputetaan kesken pelin keskelle sitä peliä ilman, että pääsee katsomaan sitä tutoriaalia sitä opastusosiota, niin sitten sieltä voi katsoa, että mistä napista tehdään mitäkin. Ja monesti niistä pystyy jopa itse säätämään niitä. Joo, kyllä. Okei, mä ajattelin, että nyt lopuksi, niin me voitaisiin ottaa vielä semmoista, kun peleissä on tavallaan tällaisia kliseisiä lainalaisuuksia, tällaisia, mitä ei monesti niin kuin, tule välttämättä ajatelleeksi, tai jos on tosi aloitteleva pelaaja, niin ei huomaa sellaisia. Mä ajattelin, että me voitaisiin niitä vähän kysellä toisilta. Mä voin aloittaa vaikka, että no joo, jos sä menet pelimaailmassa ja vastaan tulee punainen tynnyri, niin mitä sä voit siitä tulkita? No mä oon aika varma, että se räjähtää. Niin, jos siihen ampuu joo, yhdenkin joo, luodin, kyllä. Niin se räjähtää. Okei, onko sulla mulle? Mitä sä tapaat siellä pelimaailmassa jonkun hahmo, jonka pään päällä on joku merkki, huutomerkki tai joku boksi tai ajatuskuppa tai vastaava? No todennäköisesti se hahmo haluaa, että mä teen sille jotain. No. Eli se on niin sanottu quest giver. Eli se antaa mulle tehtävän ja todennäköisesti mun pitää vielä tulla sitten loppujen lopuksi, kun se tehtävä on tehty, niin sille sanomaan, että olen tehnyt haluamasi tehtävän. Ja se antaa sulle Kindermunan niin. Palkinnoksi sitten. Niin, antaa jonkun palkinnon. Kyllä. No entäs kyllä. Tällainen, että jos sä yrität pelissä pysyä piilossa, joo. Ja sit siellä on joku vartija, ja sit se näkeekin sun kantapäistä vilauksen, joo. Ja lähtee kävelemään sua kohti. Joo. Niin mitäs sä olet, että miten tää asia kannattaa hoitaa? Piileskellään vähän aikaa. Niin. Joo, et peleissä on usein tämmönen juttu, että jos se sut huomannut vartija ei huomaa sua seuraavan minuutin aikana, niin sit se ajattelee, että no, se oli varmaan mielikuvitukseni, joka teki minulle teppuksen. Taas minä kuulen omiani. Joo, ja tämän voi tehdä vaikka 100 kertaa. Joo, ja se aina on joo. Mielikuvitus. Toki mutta nykyään on yhä niin kuin monimutkaisempia ja hienostuneempia keinoiluja, että se ei nyt välttämättä aina ihan mene läpi, mutta tämä on yksi tämmöinen peliklise. Joo, kyllä, ja sehän on ihan puhtaasti niin kuin tarinan kerronnallisesta syystä, tai siitä, että niin, pelaaja ei joudu piileksi montaa tuntia siellä. Että, aivan. Mutta joo, onhan se koomisia tilanteita välillä. Huvittavaa. Niin tavallaan että se, että sä tiedät, että nyt ei suinkaan niin, että nyt tulee hälytys koko kompleksiin ja kaikki tulee etsiin sua, vaan silleen, että tämä on tämä yksi tyyppi, niin ehkä mä nyt kysyn. Onko sun vuoro? Joo. Mulla tuli tuosta piileksemisestä mieleen, että okei, mitä jos se vartija huomaakin sut, ja sit se huomaa, että oho, että täällä on joku epäilyttävä hiippari, että sitähän pitää ampua, ja se ampuu sua muutama kerta, niin mitenkä tämmöisissä toimintapeleissä usein nykyään, miten sä
Miten sä pärjäät siinä kohtaa, kun sua on ammuttu? Sä tarkoitat varmaan tuota semmoista huohottamista. Joo. Pitää mennä jonnekin nurkan taakse ja hengitellä hetken aikaa niin, että pelin kuvaruudun ympäriltä katoaa punaiset raamit, joka tarkoittaa, että sä oot asian kunnossa. Niin. Eli laastari on helppo. Oota, mulla on yksi vielä. Mitä jos pelimaailmassa tulee yhtäkkiä vastaan hirveä määrä varusteita? Tämä on helppo. Joo. Yleensä on jotain tosi veemäistä tiedossa. Joo. Kohta, joku pomotaistelu tai joku isompi kärhämä. Tai... Kohta tulee iso matsi ja kohta tarvitaan varusteita. Okei. Kyllä. Joo. Mutta ehkä me lopetetaan tämä video tähän. Joo. Loppuu vielä tärppejä. Niin. Joo. No mä voisin heittää Fable. Nimisen sellaisen satumaisen roolipelin. Löytyy PClle ja ainakin vanhalle Xboxille. Voi olla, että on sille uudellekin. Niillähän on taaksepäin yhteensopivut jonkun verran. Joo. Toimii siellä. Mistä Fable sun mielestä just tähän aiheeseen, tähän tavallaan niin no Fableissa on se minimäppi, siellä on iso kartta, siellä on tehtävälistausta ja siinä on myös hoodie, josta sä näet, paljon sulla on terveyttä ja paljon sulla on manaa, eli sitä taikavoimaa jäljellä, ja kuinka paljon sulla on staminaa, eli sitä niin kuin kestävyyttä. Nämä kaikki asiat, siinä on aika hienosti esitetty se, siinä on monta paljon informaatiota siinä ruudussa, mutta se ei näytä kauhean täydellä. Joo. No. Ja mä heittäisin sitten vähän erilaisen, kun Fable on tämmöinen roolipeli, että siinä on aika avoin se, niin on, se maailma, niin heitäisiin vähän sitten tuommoista niin kuin enemmän putkijuoksutyyppistä esitystä, eli mä heittäisin sitten, että Half-Life 2. Joo, klassikko. Joo, eli tämmöinen niin kuin FPS-silmistä kuvattu räiskintä, hyvin tarinallinen, hyvin kerronnallinen peli, mutta siinä löytyy myös paljon löytyy muun muassa kliseitä, paljon tapahtuu valikon kautta. Itse asiassa siinä on yllättävän aika pieni hudi. Joo. Half-Life 2. Ei ole hudia juurikaan. Joo, näkyykö ne muuta kuin panokset? Terveys. Terveys ja panokset, että ei muuta. Mutta sitten taas se on muuten sen pelimaailman puolesta, se on aika täynnä kliseitä. Musta tuntuu, että Half-Lifeista taisi olla semmoinen, että se näyttää, mistä suunnasta tulee se asia, joka sua sattuu. Joo. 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 Niin oli. Mutta se on vaan silloin, kun sattuu. Niin, kyllä. Joo. No niin, okay. Joten moikka. Joo, moi. Ja seuraava video.